Perheen yhteisellä matkoilla mulla on tapana ottaa hetki omaa aikaa ja etsiä paikan paras urheiluaktiviteetti. Yleensä lähden patikoimaan tai maastopyöräilemään ja jostain syystä reitti suuntautuu aina alueen korkeammalle vuorelle tai kukkulalle. Viime keväänä seurasin TV:stä stä huippujengiä ja silloin kipinä syttyi. Saman aikaan friendini oli järjestämässä reissua Mont Blancille, joten ilmoittaudun välittömästi mukaan. Kokemusta oikeasta vuorista mulla ei ole, joten kyllä jännittää, etenkin vaimoa. Valmistaudun treenaillen koko vuoden ajan ryhmäni kanssa. Ja jos kaikki menee hyvin, elokuussa toteutuu unelmani valloittaa Alppien korkein huippu.